Mirjami kysyi tuossa, että miten tubetetaan kuin Markku. En ole tubettanut, mutta katsotaan, miten voit lähettää ruutukaappausvideota ja laittaa oman kuvasi siihen alakulmaan. Tarvitset tietenkin verkkokameran ja mikrofonin, jotka kannettavassa on usein valmiina. Tässä kuitenkin tiedoksi, että näihin meidän työpaikan kannettaviin tätä ohjelmaa ei voi asentaa, eli ei ole käyttäjä, järjestelmähaltijaoikeuksia, eli kotikone on nyt se vaihtoehto tässä. Sen lisäksi tarvit tämän ohjelman, jolla tätä ruutua videoidaan ja jolla yhdistetään tämä video tai webcamin kuva ja ääni. Tämä on tämmöinen ohjelma kuin OBS, ja tämä on open source ohjelma, jota voi siis käyttää ilmaiseksi, ja siihen ei tarvi sen kummempaa lisenssiä. Avaa selain ja mene sivulle obsproject.com. Ja sieltä voit sitten ladata tämän ohjelman itsellesi ja asentaa sen omalle koneellesi. Kun sitten käynnistät tämän ohjelman, niin ensimmäiseksi luot tänne oma skene itsellesi tästä plusmerkistä lisää. Pidetään se nyt sitten koronaksi. Näin. Ja tähän koronaskeneen täytyy nyt sitten lisätä kaksi lähdettä. Eli napauta tätä koronaskeneä ja lisää siihen nämä kaksi lähdettä, jotka näkyvät tässä, eli videokaappauslaite ja monitori. Mä en nyt tee tätä, koska se katkaisee tämän yhteyden, mutta sä meet yksinkertaisesti tähän koronaskeneen. Sitten painat täältä plus-merkkiä, lisää, monitori ja painat OK. Se tuo tämmöisen näytön tähän, josta vaan painat OK. Ja tämä siis on nyt se sinun työpöytänäyttö, opiskelijalle näkee. Sen pitäisi olla sun näytön kokoinen. Mutta se voi tehdä myös pienemmäksi, jolloin vain osa siitä näkyy, minkä haluaa näyttää. Sen lisäksi sun täytyy tehdä tänne videokaappauslaite. Jälleen plus. Painat videokaappauslaite. Ja sieltä sitten OK. Ja aukeaa tällainen näyttö, jossa pitäisi valita se oikea video, jos tietokoneessa tai kamera, jos tietokoneessa olisi useampia, ja laitteen otetaan tämä mukautettu asetus ja tarkista, että sulla on tämä FPS yhteensovitettu ulos tulevaan FPS:ään. Ja muuta tässä ei pitäisi tarvita tehdä. Sitten sinä painat tässä tilanteessa OK. Minä en nyt paina, kun en halua luoda toista videokaappauslaitetta tänne. Ja sen jälkeen täytyy vielä laittaa oikeat asetukset täältä oikealta. Asetukset laatikosta. Ensimmäinen asetus, yleiset, pitäisi olla sellaisena OK. Lähetysasetusta ei tarvitse muuttaa, mutta ulostuloasetus, tämä kolmas, niin siinä kannattaa tallennuksen polku määritellä. Eli laita johonkin oman tietokoneesi paikkaan tämä osoite viittaamaan, niin silloin nämä tästä tallennuksesta syntyvät videot tulee sinne. Muuta tämä tallennuksen laatu, esimerkiksi erottelematon laatu, suuri tiedostokoko, ja sitten tallennuksen muoto MP4. Ne pitäisi olla ne, mitä
täytyy tässä tilanteessa tehdä. Sen jälkeen ääni. Tässä täytyy varmistaa, että äänen tämä mikki, äänilaite on se mikrofoni, jota käytät. Eli mun tapauksessa tässä se on tämän videokameran, webcamin mikrofoni, mutta sehän voi olla joku muukin mikrofoni. Muuta ei pidä siitä muuttaa. Sitten tämä kuva-asetus täällä. Ulostulon skaalattu resoluutio. Tämä nyt määrittää, että kuinka terävää se sun video on, jota tästä äänittämisestä syntyy. Eli se nyt kannattaa olla varmaan tämmöinen 1920x180, jos se tulee tietokoneen näytölle. Jos se tulee kännykkään, niin sitten se voi olla varmaan vähän pienempi. Mutta kovin alas ei kannata mennä, jos ihmisten täytyy pystyä erottamaan tekstiä siitä. Mutta jos kyse on vain jostakin videosta, niin sitten ei ole ehkä ihan niin suuret vaatimukset. Yleiset FPS-arvot. Televisiokuva on 25 FPS meillä, eli se tarkoittaa kuinka monta kuvaa sekunnissa siinä videovirrassa tavallaan näkyy. Mutta jos tätä laskee, niin silloin sen tiedoston koon saa pienemmäksi. Ja tämmöisessä videossa, jossa ei ole oikeastaan oikeaa videokuvaa, vaan niin kuin puhuva pää ja jotakin tehdään kursorilla, niin tämä voi olla esimerkiksi 10, niin silloin se koko pienenee. Mutta normaalisti, jos haluat näyttää videota, niin laita siihen 25. Tänne voi määritellä pikanäppäimet, joilla aloittaa ja pysäyttää tallennuksen tai pausettaa. Ne ei ole kuitenkaan pakollisia. Ja tähän viimeiseen ei tarvinnut mitään tehdä. Ja sitten vaan painat OK tuosta. Ja ne on asetukset. Sen jälkeen tallennuksen teet yksinkertaisesti siten, että painat tästä aloita tallennus, pysäytä tallennus -napista, kun haluat aloittaa ja lopettaa tallennuksen. Se ei ole siis tämä lähetys, vaan tallennus. Ja sen jälkeen, kun olet tallentanut tuon esityksesi, niin löydät ne videotiedostot sitten sieltä mihin oot tätä ohjelmaa käskenyt ne tallentamaan. Eli esimerkiksi mun tapauksessa täältä. Se on tämä alin tiedosto tässä. Ja videon editoimisestahan on sitten erillinen ohje.